Vaikka mennään vaan siihen jälkeen. Sitten kyllä, mieluusti. Mieti kata. Näin! Mä tulossa! Joo! Mä lähden! Tää boosti paskaa. Pelaaji ehtii kuolla piru paljon ennen kuin mies ei tulla sinne. Eka myrsky varmaan lähtee tulemaan ennen kuin sinä oot täällä. Mulla on varmaan jo voitettu tää kun sinä oot täällä. Niin. Don't mind me, I'm just playing around. Katsotaan, pääsikö Miikkahan tänne alueelle? No, me oon täällä, me haluun käydä tsekkaa, onks täällä jotain Miika, hauskaa. Miika, sä saat rahaa, jos et tänne mieti nyt. Joo, no niin heti muuttui sulle tähtiä tänne. Samalla sekunnilla. Mikä se on? Se on laama! Se on pinjatanukke. Täällä on rahaa. Mikä kiikkaa tätä kirkon? On olla käytössä tapoja saatana röyhtäneet tolleen. Aivan kohta, aivan kohta. Paraskin puhuja. Ai se on tiipäkkä toi. Hei, huomaatko kukaan teis mitään yhtään mitään erilaista? Tuolla on myrkyssä toi pinjatanukke vielä ylhäällä. Seiso tuolla noin. Nyt takaa nyt loppu. 303 jo, Mike. Mä tuhottiin yks tommonen. Niin, ei se ole sama, mut... What the shit? Mitä taikaa tää on? Erkka, kato, me ollaan tällänen. Joona, näytä sun uudet tanssimuusit. No. Ja sit mulla on vörmi. Oh! Go! Ja sitten tietenkin. Me muokkaa sillä aikaa asetuksia, kun tää tanssi näin ja oot. Opa tää. Mikäs täällä on? Tää vihreä tuo sieltikin. Why praise an auto with better it doesn't. Intro. Ei lähdeks. Ei kun ei mitään rukkaa mulla olla. Niin. Niin joo, on kyllä tarkasti. Ei. Herää ylös. Joona, kato tänne. Niin. Tuutteko kaukana, Mikko? Ei, mitä, miks mä tää? Koitapa siellä selvitä. Niin. Mitäs täällä toho? Minne on vaihtaa? Voi en olla puska. Mä kun mulla ei ollu Stikulle muuten tilaa. Aa, mä vaan hyvälle kentän pois. No mulla on nyt kolme sieltä. Mennään tuonne vuore päälle. Takaisin. Mulla alueeseen. Tai sen vuoren. Kuka sitä mun vihreitäs nipu? Ei ku vihreitä ku... Jotti. No te ei ottanu. Tuolla me pitää nyt mennä tänne vuoren huipulle päälle. Mikä olit sen? Otit. Minkä? En violetiks nipun. Juu. Okei, näistä paskista. Ei mitään, pakko, se onko tässä mikin päässä on. Tästä kesti kauan, ettei lagannu. Niillä on kolmikko siellä. Ei takkaan. Me tappu jotain toista tiimiä. Sitä nyt... Mä oon huono kerran. Vitsi, mie kuolin! Helvettiä.
Te karkasitte sinne. Ei! Ne kuoli. Ai mitä mä maikun oli jäi? Mitä helvetti? Äsken lakasin ihan pikkuna. Miksi te meidän selkää niitä jäi? Joo. No tos oli, oi vittu, mulla on rakennuskamppeita, voi vittu. Siinä on luutti ihan kiitettävästi. Kaks vastaa kaks. Totta, jännittävät paikat. Jälkää oot siis kaatoin. Siinä on se chukjuissi sit siinä ees. Me osuis siihen äijään. Mä oon tuolla 6-3. Vittu tää Fortnite rakentaminen on perseis. Niin ihan oletko puuha petäis? Siinä on hyviä granaatteja. Niin me voisi pitää tän. Jana nyt saa alaa rakentaa. Jaana! On se tulee siinko. Ai sieltä tulee siinko. Sinne rohkeen. Se on sieltä ylhäs nyt toi äijä. Ei p***u. Mutta kivirtteli. Oh, toi puu lähti mun hengen. No se on ylhäällä. Tää pitää kauan tätä jukia. Joona. Se on siellä ylhäällä, Joona. Minä näe sitä. Se on siellä ylhäällä. Siellä hyppii, näit. Oh. Osuit taas. Tulee nääkin rakennuskamppeet. Jaa, saa vittu lovea. Sää ei oo varmaan vaan satis niinku. Pushasta. Se on allahalle jossain. Oota nyt hiljaa. Mihin äijä niinku juoks? Oliks sillä ladossa? Siinä! Se on downis. Tää oli kaveri. Niin se oli se yks. Mulla on RPG, mut pitää kaukan toista myötteis vaan. Joo. Tää on molempia. Nyt portaatio on siinä oikealla. Ei näkynä. Aha, se on kiertänyt varmaan nyt tuot oikeat tonne. Ja no mennään takas meidän spotti. Joo, mennään. Vitti kun me saa, se oli vaan ne sotis äsken. Vasemmal! Se on ylhäällä. Ylhäällä? Ah joo! Ja jossain. Siinä. Niin se on. Nice. Yeah!